eiliseen Eduskunta TV-pariin. Ja aloitellaan ihan tällaisella turvallisuuspoliittisella tilanteella, niin kerrotko, että mitkä on viimeisimmät tiedot tästä Baltic Connector-kaasuputken tilanteesta ja miten tilanne on elänyt tässä kahden viikon aikana? No tietysti tutkimuksia on tehty koko ajan. Keskusrikospoliisi tutkii meidän mallissa ja meidän niin kuin vastuujaossa tätä tilannetta ja tietysti en kauhean syvälle voi mennä muuhun kuin siihen, mitä keskusrikospoliisi on tällä hetkellä julkisuuteen kertonut. Mutta meitä on pidetty puolustusvaliokuntaa erityisen hyvin tässä kyllä kartalla. Eli meillä on ollut tämmöisiä niin sanottuja monttukuulemisia, eli suojatilakuulemisia, mitkä on siis salaisia tai niin kuin vaiteliaisuutta vaativia kuulemisia. Me ollaan käyty niitä koko ajan askel askeleelta eteenpäin. Eli meidät on pidetty erittäin hyvin kartalla puheenjohtaja Jukka Kopran johdolla. Eli meillä on ollut asiantuntijoita puolustusvoimista, Rajavartiolaitoksesta, keskusrikospoliisista ja niin poispäin. Eli ollaan käyty läpi koko ajan, missä mennään. Ja nyt kun julkisuuteen on kerrottu, niin merenpohjasta on löytynyt tietynlaisia raahausjälkiä, ja näiden raahausjälkien syyksi paljastui aika varhaisessa vaiheessa jo se, että siellä oli vedetty jotain, ja aika varhaisessa vaiheessa myös näitä kuvia oli julkisuudessa ja tiedossa, että sieltä puuttuu tästä Jyvi-Kolaveen laivasta toinen ankkuri, ja se ankkuri on nyt nostettu. Todennäköisesti se on tämän kiinalaisen varustamon laivan ankkuri, joka on sen jälkeen käynyt Pietarissa, sieltä Kaliningradiin, sieltä lähtenyt tuonne Jäämeren puolelle. Ja kun julkisuuteen on kerrottu, niin laiva ei ole ollut kovin yhteistyöhaluinen selvittää tätä tilannetta. Ja vaikka nyt sitten keskusteluja on tullut niistä, että Kiina kyllä on niin kuin käynyt keskustelua meidän viranomaisten kanssa ja myös hallinnon kanssa, niin tämä laiva ei ole ollut halukas yhteistyöhön. Ja meidän järjestelmä merellä toimii niin, että siellä ei ole voitu sitä laivaa pysäyttää, kun se ei ole tullut sellaiselle vesialueelle, missä meillä olisi ollut siihen valtuuksia. Ei myöskään Tanskan salmessa, mutta yhdessä vaiheessa pidettiin mahdollisena, että siellä olisi voitu pysäyttää sitä. Ei ole voitu, ja nyt tilanne on tämä. Ehkä sellainen, minkä vielä voisin nostaa tähän keskusteluun, niin tietysti se, että laiva, jos puhutaan yleisesti, niin laivathan ovat aina jonkun maan lipun alla. Tässä on nyt kyse siitä, että tämä purjehtii Hongkongin lipun alla, mutta on kiinalaisen varustamon laiva. Mutta ei se tietysti, se on vähän niin kuin, olisi turhan yksinkertaista ajatella niin, että se olisi automaattisesti Kiinan juttu tai kiinalisten taustalla. Voisi sopia hyvin, että joku toinen valtio käyttäisi jonkun toisen valtion lipun alla olevaa laivaa tämän tyyppisessä operaatiossa hyväksi. Ja niin kuin olen aiemmin todennut, niin ei pidä mennä asioiden edelle. Onko se voinut olla vahinko? Itse en usko siihen. Ehkä mun entinen opettaja, kun mä olin pieni poika, niin hän sai Timon kiinni jostain, niin hän sitten sanoi, että kun kerran keksitään, niin sitä aina epäilään. Ja kyllä mä katselen, että kääntäisi mitään. Kyllä. Sitten Israel on kohdistanut nyt Palestiinaa siviileihin kamalia toimia, muun muassa pommittanut sairaaloita ja kouluja. Niin mitä Suomessa voidaan tehdä tämän tilanteen hillittämiseksi ja sitten lopettamiseksi? Onko meillä mahdollisuutta siihen? No joo, nyt tietysti tilanne lähti liikkeelle siitä, että terroristijärjestö Hamas iski Gazan alueelta Israelin puolelle. Ja Israelille tietysti syntyy silloin oikeus puolustaa omaa koskemattomuuttaan, omaa maataan. Ja nyt me ollaan tietysti poikkeuksellisen vaikeassa tilanteessa. Gazan alue on tämmöinen kohtuu kapea, kohtuu pieni,
myös saarrettu alue, ja sillä alueella asuu paljon palestiinalaisia, ja siellä on väestönkasvu ollut tosi nopeata, ja siellä on paljon lapsia ja nuoria. Ja nyt tietysti iso ongelma on se, että pääsevätkö he sieltä pois evakuoitumaan, siirtymään ehkä Etelä-Gaasaan, mihin heitä on niin käsketty siirtymään. Toisaalta päästäänkö Palestiina kaikkia siirtymään sieltä. Voidaan tietysti osaa käyttää myös tietyllä tavalla ihmiskiilöpinä. Voi olla, että osa haluaa sitä ollakin, eli ei lähdetä, jäädään sinne sen takia, että Israel ei tekisi tai pystyisi tekemään iskuja ilman siviilituhoja. Ja sitten toisaalta voi olla, että kaikkia ei edes lasketa lähtemään. Sitten oma juttuunsa on se, että pääsevätkö ne Gaasasta Egyptiin, eli onko se silta sieltä tai maa niin kuin käytävä auki. Ja tämä on tietysti oma juttuunsa siinä, ja myös se, että pääseekö sieltä rekkoja tuomaan humanitaarista apua, ruokaa, vettä, polttoaineita, mitä sairaaloissa tarvitaan. Tämä tilanne on todella haastava. Ja tietyllä tavalla niin kun myös ymmärtää sen, että kun tämä on lähtenyt terroristijärjestö Hamasin iskusta Israelia vastaan, Israelin siviilejä vastaan, he ovat ottaneet panttivankeiksi naisia, lapsia, myös ulkomaalaisia, niin nyt on tietysti ongelma se, että mitä tällainen tulitauko sitten, mitä se tälle itse kriisille tekisi. Pahentaisiko se sitä, pelaisiko se itse asiassa Hamasin pussiin, antaisiko se Hamasille mahdollisuuksia vahvistaa toimiaan ja tehdä jotain muuta. Ja tämä on äärimmäisen vaikea tilanne. Me tietysti ollaan kokoomuksessa oltu sillä kannalla, mitä Suomi virallisesti on, että pitäisi lähteä neuvotteluun hakemaan kahden maan mallista ja pystyä takaamaan tällä alueella rauha sekä Israelille että Palestiinalle. Ja toivotaan, 2014 taitaa olla, että neuvottelut 10 vuotta sitten viimeksi niitä on käyty, ja nyt ollaan tämän tyyppisessä tilanteessa. Tietysti riski on sekin, että tämä vielä eskaloituu naapurivaltioihin. En usko, että Iran tässä ryhtyisi niin kuin itse operoimaan, mutta he toimivat ehkä Hamasin, Hezbollahin ja näiden kautta. Kyllä. Entä sitten, millä tavalla meidän Suomessa pitäisi varautua näihin muuttuneisiin turvallisuustilanteisiin? No, ehkä se lähtöajatus on se, että me ollaan tehty sitä aina. Et meidän tilanne on ollut varsin hyvä, kun ollaan tultu niin kuin näihin kriiseihin, mitä tässä nyt on nähty. Puhutaan sitten 2014 Venäjän toimista tai sitten 2022 täysimittaisesta hyökkäyssodasta Ukrainaa vastaan, mikä sitten johti siihen, että Suomessa muuttiin, kun kokoomuslaiset ryhtyi kannattaa NATO-jäsenyyttä, ja me päästiin sitten artikla 5 turvatakuiden piiriin. Mutta me ollaan kuitenkin pidetty oikeastaan koko ajan huolta omasta uskottavasta maanpuolustuksesta, mutta myös turvallisuudesta muuten. Ja kyllä kun tässä, kun säkin nostit esille esimerkiksi nämä Itämeren maakaasu, tietoliikennekaapelit ja tämän tyyppiset, niin kyllähän nämä on nyt just niitä juttuja, missä pitää vielä enemmän pystyä tehdä. Pitää pystyä ehkä vähän paremmin salaamaan sitä, jolla on avoin yhteiskunta oltu, ja mulla on kerrottu ehkä vähän turhankin avoimesti tietyistä asioista. Kaikkia ei välttämättä kannata kertoa julkisuuteen. Mutta sitten toisaalta meillä pitää olla keinoja myös suojata niitä paremmin, ja näitä me niin kuin tehdään. Itse kukin tietysti kannattaa silmät ja korvat pitää avoinna, eli kannattaa seurata, mitä tapahtuu. Tämä oli sama oppi silloin, kun terroristi-iskuja alkoi tulla, että kannattaa niin kuin, ei pidä rupea pelkäämään, eikä tarvitse pelätä, mutta kannattaa olla valppaana, kannattaa seurata. Ei ainakaan ole vielä siis. Kyllä. Sitten valtion talousarvioesitys on tullut nyt eduskuntaan, ja sitä tässä käsitellään. Niin mitkä on sun mielestä tärkeimmät taloudelliset panostukset ensi vuodelle?
Ehkä tulevaisuuspanostuksena isoin on se, että nyt lähdetään laittamaan tämän maataloutta. Kyllä se mun mielestä on se, niin kuin se isoin tulevaisuussatsaus ja panostus siihen, että lähdetään taittamaan velkaantumista, laittamaan tämän maan talousasioita kuntoon, niin kyllä se on niin kuin sitä, että mua ehkä vähän itteeni on häirinyt se, että nyt niin kuin hirveän helpolla nostetaan erilaisia juttuja niin kuin, vähän sieltä säästöistä, mitä me ollaan nyt tekemässä kuitenkin mittavia. Niin sitten sieltä nostetaan yksittäisiä esille, että hei, tämä palanen, miksi näin teette, miksi tänne kohdistatte säästöjä. Tai että miksi opiskelijoilta esimerkiksi asumistukeen tulee muutoksia tai jotain muuta. Niin mä kuitenkin niin isossa kuvassa haluaisin kääntää sitä mieluummin niin, että jos näitä ei tehtäisi, niin meidän tilanne on entistä huonompi. Ja ne nuoret, jotka nyt opiskelevat tai ne lapset, jotka nyt ovat, niin ne joutuvat sitten kantaa vielä isomman vastuun, jos me ei nyt tehdä. Mun mielestä tämä on ehkä se iso. Ehkä isommat rahalliset satsaukset turvallisuuteen, uskottavaan maanpuolustukseen, kyberiin, kyberturvallisuuteen. Jos me muuten laitetaan merkittävästi lisää panoksia myös sisäiseen turvallisuuteen, eli poliisiin, poliisivoimavaroihin, jengiytymisen kitkemiseen ja tämän tyyppiseen. Ja sitten nostan yhden, kun puhutaan paljon koulutuksesta, ja mä olen entinen opettaja, ja mä haluan, että siitä puhutaan, niin me tehdään mittavat panostukset koulutukseen. Ja sitä ei kannata unohtaa tässä, että me laitetaan perusopetukseen 200 miljoonaa lisää rahaa, eli halutaan vahvistaa sitä perusosaamista, ja me laitetaan lisää rahaa koulutukseen, niin kuin, tai koko opinpolkuun sieltä varhaiskasvatuksesta yliopistoihin, eli itse koulutukseen tulee merkittävästi lisää panoksia ja satsauksia. Eli samaan aikaan kyllä pystytään tehdä sellaisia kohdennettuja panostuksia näihin muutamiin juttuihin, kun tehdään myös merkittävää talouden tasapainottamista. Niinpä. Ja yksi merkittävä panostus on se, että Suomi on pitkien etäisyyksien maa ja liikenneinfra on aina ollut iso osa meidän kehitystä jo vuosikymmenien ajan. Niin miltä näyttää raide- ja liikennehankkeiden osalta Hämeessä ensi vuonna? No joo, meillähän kävi niin, että edellisen hallituksen aikana, kun Antti Rinteen ja Sanna Marinin hallitus aloitti 2019, meillä oli korjausvelka, se oli noin 2,5-2,6 miljardia. Ja nyt kun se hallitus lopetti, niin meidän liikenneverkon korjausvelka on yli 4 miljardia. Eli meillä on korjausvelka kasvanut merkittävästi ja sen takia me nyt lähdetään laittamaan panoksia sinne perustienpidon puolelle, satsauksia siihen, että me saataisiin sitä tieverkkoa parempaan kuntoon. Se on iso juttu ja kyllä mä lupaan liikennejaoston puheenjohtaja, että mä pidän myös hänen puolta, mutta toki mä olen tässä tehtävässä myös koko Suomen vastuu on koko Suomen jutuista, niin siinä mielessä tietysti katsotaan niin. Mutta meillä on myös isot satsaukset tulossa pääradalle, mikä on ollut sellainen mun lempilapsi. Ja metsärata on nyt haudattu, sitä ei tule, se on pyyhitty pois kartoista. Ja panokset on laitettu nyt takaisin päärataan, eli Helsinki, Riihimäki, Hämeenlinna, Tampere. Sitä lähdetään nyt kehittämään uudestaan. Siinä oli 4 vuoden tämmöinen aika, että rahat hukkui metsään ja metsäradan suunnitteluun. Nyt palataan niin kuin siihen tärkeimpään. Ja siellä isona juttuna on myös lentorata. Ja nimenomaan niin, mitä itsekin kirjoitin Hämeen lehdissä, että se on lentorata, joka lähtee kerralla. Ja silloin se palvelee, kun sä tulet Lahdesta, niin se palvelee teitä päijät-hämäläisiä, ketkä tulette Lahden rataan, kerran Lahden rata tulee kerran. Se palvelee kantahämäläisiä, jotka tulee Hämeenlinnasta, Riihimäeltä, nekin tulevat kerralla. Ja Keravalta se raide lähtee lentokentälle. Ja näin meille tulee aito lentorata, joka palvelee koko Suomen raideliikennettä. Ja tämä on niin kuin iso satsaus siellä. Eli,
Ja mä pidän sitä myös sellaisena hämäläisenä satsauksena sen takia, että onnistuttiin kääntämään siinäkin ne suunnitelmat, missä se olisi vaan suhahtanut sille niin, että Vahti olisi sivuutettu ja myös Hämeenlinna Riihimäki, niin me palattiin nyt tähän Keravan lentorata-linjaukseen, mikä on erittäin hyvä. Mutta pannaan lisää asfalttia ensi vuonna ja sivutoja korjataan, joitain vähän isompia liikennehankkeita, niin päästään tekemään, mutta kyllä tässä tehtävä riittää. Kyllä. Tässä oli mun kysymykset tällä kertaa. Kiitos paljon Timo, että pääsit tänne tulemaan ja jatketaan viikkoa tästä vielä eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia, Marppa. Kiitos. Moi moi.